Miksi mä menen pyörällä? Aina sen viime kerran jälkeen. Siellä meni hieno auto. Voi hitto, mä oon myöhässä taas. Jumalauta. Nyt otetaan rundi. Haha-auto, te jäätte taakke. Mä oon nopea kuin tuuli. Oikee Sonicki. Nyt. Ei, kulta. Ei, kestä. Vitun autot häipykää siitä, et oo mua nopeampia. Teillä kävi vaan tuuri. No niin, mitäs täällä paskalla taas? Ketjut on paskana. Jumalauta. Olis pitänyt ostaa uusi. No, tässä mennään kouluun. Siltähän näkyy pikkari. Nosta housuja se. Sitä ei luulla olevan niin eroja, niin parhaita, joo. Saat jälki istuttaa turpaasi, jos et ala liikkua. Vai ajatteletko, että tänäkään pärjää ilman pyöränsä. Saa potkut siltä vanhalta hahkalta. Alkaa heti pomotella. Nyt sinä saat potkut, kun tulit taas myöhässä. Potkut sinulle. Saatana homo. Minä tuollaisella alistu. Saat turpaasi. Tapan sinut. Jumalauta sinun kanssasi. Jumalauta! Kuole, saatana paska! Kuole! Ei, älkää, se on viaton pyörä, älkää tappuko. Älä sinä minua kuule estele. Minä olen voimanainen. Haija! Musta vie minulla! Ei tää muuten kuin vähän se... löysällä vähän se... Nyt mä saan opettajalta seksiä, kun autan sitä ja kaikkea kivaa. Joo, ja nyt pusikkoa ja vaatteet pusikkoa. Vittu nyt takaisin, se on mun pyörä! Kilttiä lapsia ollaanko täällä? Tässä kunta nousee. Tässä työssä. Nyt mun pitää olla maailman paras opettaja, ettei jää kiinni varkaudesta. No niin, hyvää huomenta kaikille. Minä olen uusi opettaja Rova Tanakawa. No niin, en ole varastanut kenenkään pyörää, en näytä siltä, en ole pyörävaras. Eikä puhuta enää pyöristä, nyt ryhmäseksiä. Opettaja. En minä nyt ala mitään riisiuta. Te pojat saatte mennä takahuoneeseen ihan vaan keskenenne homoilemaan. Ja me tytöt vähän harrastamme sitten matematiikkaa, että älkää sitten yrittäkö mitään, kun ei oo poikiakaan. Me voisin pitää ihan tyttöjen matikatunnin ja kaikkea tällaista. Ja tää on väärä luokka, idiootti. Sanoiko sä mua idiootiksi? Mä tapan sut vielä! Kosto elää! No niin, saatana mulkut. Minä olen neiti Tanakawa, uusi opettajanne ja... Lähteekö tää irti? Mikä tää on? No niin, tässä on meidän uusi pikku uke. Saatte kaikki raiskata hänet ja nyt kotiin.